käykseen. Hei, moikka vaan kaikille! Mä oon Ellu ja tää on Häröllä. Ja tää on aivan ihana paikka asua. Nyt mä esittelen teille tätä meidän aivan ihanaa pihaa. Täällä onkin meidän ystävämme Janika! Sanois Janika moi! Moi! No niin, hei! Janika, kerros meille, että mitä sä oikein täällä meidän ihanalla pihalla puuhailit? No mä kärvistelin täällä, kun pitää ton pikkupas. Oot tarjoamassa virikkeitä, siis ulkoilmaisia virikkeitä mun lapselle, kun se kehittää siis tosi paljon lapsen tosi, tosi monia juttuja, että se on ulkona. Okei, no missä se Serafina on kehittämässä niitä sen tosi, tosi, tosi monia juttuja? Tuolla se on hiekkalaatikolla. Siis missä? En mä kyllä näe sitä. No se on niin pieniä, mitä töitä ei sitä vaan huomaa. Kyllä se siellä pyörii. Siis, Janika, oot sä taas unohtanut Serafina kauppaa vai? Vastaa! Missä se on? Kirjastoon taisin. Soitatko Markolle? Okei, hei, täällä on nyt pikku tilanne päällä, mutta hei, palataan. Joo, mä soitan sille, mitä on. Juoksen nyt! Herra Jumala! Soita sille. No niin, palataan! Moikka! Kirjasto on mennyt kiinni jo!